No niin. Hei, Kuisma. Tänne. Tulkaas Tesla. Tesla, otetaan ruokaa. Mennään syömään. Tulkaas. Tesla. Tulkaa tänne. Tulkaa kaikki. No niin. Kaikki tulee. Hyvä. Kaikki tulee. Kaikki tulee. Kaikki tulee. Mennään ottaa sapuskaan, joka alkaa vettä sataa. Mennään. No, mihinkäs toiset jäi? No, älkää nyt taas pilkkua heti kiusatko. Heti kiusaatte pilkkua. No niin. Hei. Hei. Kuisma ja Tesla. Ja Liivi. No niin. Ei enää kiusata pyryä. No niin, kuunteles nyt.